Mä en voi käsittää oikeesti, tää on ihan hirveetä, siis tää on ihan katastrofi. Mä näytän ihan hirveeltä ja mulla on tänään illalla keikkaa kaikkea. Siis mä näytän ihan hirveeltä. Mun on pakko mennä nyt mun maskeeraajalle, siis mä en voi elättää. Mun naaman kanssa tänään vähän järkyttää. Bim bom! Tervetuloa! Ihanaa, että mä pääsin tänne, siis tää on ihan hirveä. Eiku nyt mä lopetan tän puhelun. Siis tää on ihan kauhea katastrofi. Siis kato tätä naamaa. Kato. Vähemmän puhetta, enemmän istumista. Okei, siis teet tälle nyt jotain. Tää on ihan hirveetä. Mä en oikeesti... Siis mun pitää olla kaunis. Tee musta kaunis. Siis... Kato näitä silmäpusseja. Kato silmäpusseja. Selkis. Mä en saa tätä auki. Mä nyt rentoudun tässä, koska tää on niin ihana olla täällä sun kampaamossa. Mä en saa tätä auki. Siis... Oot sä ihan ammattilainen, kun sä et saa näitä sun välineitä auki? Olisiko toi sun apulainen nyt auttaa? Se on vaan kaikkea, sitten mä vaan meikkaan. Silmäpussitteko? Siis joo, nää silmäpussit siis... Täällä niinku... Ihan... Nää on pahemmat kuin Martti Ahtisaarella. Mitä? Mikä laulaja sä oot? Ai et sä kuulu mun biisiä. Etkö? Siis... Sehän on siis Apua mä kuolen biisi. Siis Apua mä kuolen, mä oon niin kaunis. Biisin nimi on Apua mä kuolen, mä oon niin kaunis. Siis mähän voitan Britney Spearsin ihan koska vaan. Hei, nyt vähemmän sitä sählynkiä ja lisää sitä. Mä teen siitä juman. Mitä? Okei, mä nyt rentoudun tässä, niin hoida sä mut kauniiksi. Siis mun täytyy nyt oikeesti olla niinku nätimpi kuin sit vaikka Diantra tai jotain. Britney Spears. Siis Britney Spears on niinku... Sehän on sellainen niin paljon makkaraa, että ei siitä enää mitään saa, vaikka kuinka paljon laittais meikkiä, niin ei onnistu. Rihanna. Joo. Miten sulla on päivä mennyt? No siis mähän olin ihan järkyttynyt, kun mä aamulla avasin silmät ja mä katsoin peiliin ja siis mä oon ollut ihan shokissa siitä lähtien. Sä et silti puhuttaa hyvän puhelun. No nyt sä oot shokissa tästä upeudesta. Siis ihan varmasti sä oot loistava. Siis tää on ihan hirveetä olla niinku 18-vuotias. Siis kaikki niinku rypyt alkaa näkyy ja silmäpussit ja siis kaikki on niinku repsahtanut jotenkin. Tiedätkö mitä mä tarkoitan? No, en. Sä oot kuitenkin tommonen joku 40-vuotias, niin miten sä niinku hoidat ittees? Täällä on aina meikkivoidetta. Ai jaa. Mä ostin semmosen suklaanaamion, mutta siis en mä voinut laittaa sitä mun naamaan, koska se tuoksuu niin hyvälle, että mulla on pakko syödä se. Oot sä kokeillut niitä?
En mä viiti, koska mulla on sellainen tietty hoitokenno, mitä mä pidän mun ihon siistänä. Et se näyttää vanhaltakin, että jos sä oot ihan vanha, niin se toimii. Okei. Mitä siinä on? No se on niinku silleen meikkiä, sellaista meikkihoitoainetta, joka puhistaa niinku jyppyjä ja tälleen. Sellaista mun omaa sekoitusta ja sitten kun hiot sitä naamaa, niin kaikki jypyt on pois ihan niinku ihan teiniltä. Siis mun täytyy saada kyllä sellaista. Niitä voi tilata. www.ip.com. Oi. No sä oot ihan just oikeestaan. Joo, mun rupeekin olemaan tässä vähän kiireet niinku keikkaa pukkaa, pitäis lähteä laulaa tuonne. Oi vitsi, tää oli niinku tosi... Get ready for the panic. Tosi niinku... ihana. Siis ihana, mun silmäpussit ei näy enää yhtään. Siis eikä mun rypyt ja kaikki. Siis mä näytän ihan niinku 14-vuotiaalta. Siis tää on ihana. Tää on tosi ihana. Kiitti, hei. Nyt mun täytyy kyllä lähteä, mun täytyy lähteä nyt joraa. Mut tähän väliin semmonen niinku tosi mielenkiintoinen kissavideo. Sitä kissa on niin mielenkiintoinen. Kattokaa miten se silmät, siis se liikuttaa päätä ja se on jopa herännyt tähän kauheuteen. Ja nyt mun mennä tosiaan mun huoneen aina se kirpeää aina mun kerrossängyn ylös. Kätevä kissa. Okei, no mut joo, en mä nyt jaksa tuollaista kissaa tossa noin, et moro. Nyt mä lähden keikalle. Mis mun laukku? Niin mun laukku tuli. Okei. Puhelin, apua. Mä tarvin nyt äkkiä mun puhelimen. Mis mun korvaläpät? Okei. Missä Nati? Mistä ne oli? Siis Tiina ja Kake ja Pirjo ja Esko ja Maikki ja sen sisar on nyt soittanut. Ja mummo. Mummo haudasta soitti. Hei, moi, mä tuun nyt laulaa sinne. Perfect. Nyt. Katko. Lopetit sitä se jo.